oli hyvä aika tulla ulos kaapista, kun kaikki on lähtenyt, eikä täällä ole enää mitään hommia tyrkyllä mulle. Mutta tää on jännä. Mä oon vuosikymmeniä luullut, että tää on niin, että pitää tästä pyörittää, niin se kaappi liikkuu. Mutta se onkin niin, että kun kaappia liikuttaa, niin toi pylpyrä liikkuu. On se tekniikka ihmeellistä. No, Ben TV:stä on kuitenkin kyse. Ja aivan aluksi haluan kiittää niitä tuhansia vapaaehtoisia, jotka tekevät töitä kansanliikkeen ehdokkaan Sauli Niinistön puolesta. Ja tietysti onnitella Saulia aivan huikeasta äänimäärästä. Nyt kun vaalitulosta on analysoitu, niin kyllä kai se on ihan selvää, että presidentinvaalit ovat ennen kaikkea henkilövaali. Ilmiöhän ei sinänsä ole uusi. Voi sanoa, että Mauno Koiviston valinta esimerkiksi vuonna 1988 sai 48% äänistä, niin se jo tätä ennakoi. Samoin Elisabeth Rehnin kova kannatus silloin aikanaan ensimmäisellä kierroksella. Ja viimeistään nyt, kun Sauli saa reilusti yli 60% äänistä suoraan ekalla kierroksella, niin pitää todeta, että kyseessä on ennen kaikkea henkilövaali. Näin ollen meidän esimerkiksi kokoomuksessa ei pidä kuvitella, että jos vasemmistoehdokkaat nyt sai yhteensä vähän yli 6% äänistä, niin vasemmistoehdokkaat 6 vuoden päästä ei voisi pärjätä. Päinvastoin. Silloin voi olla tilanne, jossa esimerkiksi Jutta Urpilainen tai Li Andersson, joka saa hyviä luottamustuloksia näissä erilaisissa mittauksissa, niin ovatkin huippusuosittuja ehdokkaita. Ei sen takia, että he ovat vasemmistolaisia, vaan siitä huolimatta, että ovat vasemmistolaisia. Eli 6 vuoden päästä tilanne on tietysti taas ihan uusi. Täällä on muutakin mielenkiintoista näytettävää kuin tämä pyörä, joka liikkuu, kun kaappia työnnetään. Lähdetään katsomaan. Kuten huomasitte, tuossa oli eduskuntatalo ja sen yläpuolella ei ollut mitään. Ei ollut mitään sellaista bodia, jolla on veto-oikeus eduskunnan päätöksiin. Ei ollut mitään ylähuonetta. Tämä perustelee sen, miksi näissä poliittisissa lakoissa, joita tänään on nähty, olen toisinajattelija. Tiedän, että olen vähemmistössä, mutta mä olen sitä mieltä. Poliittiset lakot on kiellettävä. Miksi? No siksi, että lakko, työtaistelutoimenpide on täysin oikeutettu ja perusteltu, kun ei ole työrauhavelvoitetta päällä, eli TESSI ei ole voimassa, ja toimitaan parempien työehtojen puolesta. Mutta sellainen lakko, jolla ei ole tarkoituskaan vaikuttaa työehtoihin, vaan joka tehdään sen takia, että pääministerin naama ei miellytä, hallituksen politiikka ei miellytä, eduskunnan säätämä laki ei miellytä, eihän se voi olla peruste sille, että sä jätät työt tekemättä. Sä oot tehnyt työsopimuksen, siinä sä oot sitoutunut tekemään työtä tietyillä ehdoilla. Ja työnantaja on sitoutunut maksamaan sulle palkkaa ja muita kompensaatioita tietyillä ehdoilla. Niin miten voi olla niin, että kun sun ammattiosasto tai liitto on päättänyt, että nyt osoitetaan mieltä jonkun poliittisen jutun puolesta, niin sä sanot, että se on moro, heität hanskat naulaa tai työkalut laatikkoon ja sanot, että nyt mä lopetan työt vuorokaudeksi, kun mä en tykkää tuosta eduskunnan säätämästä laista. Eihän se niin saa olla. Miten voi olla niin, että olisi joku ulkoparlamentaarinen veto-oikeus siihen, mitä kansan valitsema eduskunta on päättänyt? Jokaisella on yksi ääni. Jokainen voi mennä seuraavissa vaaleissa ja vaihtaa koko eduskunnan ja hallituksen. Mutta poliittiset harrastukset ja muut harrastukset, sä voit toimia vaikka kuinka aktiivisesti ja vaikka millä foorumilla, ne kuuluu vapaa-aikaan, eikä siihen, että sä aiheutat sille yrittäjälle ja sen yrittäjän asiakkaille vahinkoa siksi, että sä haluat osoittaa sun poliittista mieltä. SAK:n touhusta tässä yhteydessä muuten vielä. Tulee mieleen sellainen tilanne, että raivostunut väkijoukko ryntää eteenpäin. SAK juoksee perässä ja sanoo, hei, mun pitää asettua tonne kärkeen, olen joukon johtaja. No, se aktiivimallista ja poliittisista lakoista. Lopuksi niin vastataan taas katselijoiden kysymyksiin. LH Jyväskylästä kysyy. Miten sinä tai puolueesi tulee toimimaan, että muun muassa yritystukia uudistettaisiin ja ne kohdistuisivat ennen kaikkea ensimmäisen työntekijän palkkaamiseen? Toden totta, yritystukia on tässä maassa yritetty uudistaa ja myös karsia jatkuvasti, mutta erinomaisen huonolla menestyksellä. Tällä hetkellä on parlamentaarinen työryhmä, jota vetää Mauri Pekkarinen, jossa meiltä on Harri Jaskari. Ja tuossa työryhmässä kokoomuksen tavoitteena on se, että hyödyttömistä
tehottomista yritystuista, joilla ei ole mitään myönteistä vaikutusta esimerkiksi työllisyyteen, niistä luovuttaisiin ja sen sijaan yritystuet kohdennettaisiin juuri niin, että ne edistävät työllisyyttä tai innovaatioita tai taloudellista kasvua muutoin. Tämä on meidän tavoite ja tämän puolesta me tuolla työryhmässäkin toimimme. Ei muuta tällä kertaa. Moi. Urheilusuoritus. Siellä oli 3 pisteen heitto. Näittekö te?